Pihapuutarhojen perustamiset. Talonmiespalvelu, puutarhapalvelu Tampere. Ottakaa yhteyttä, niin hommataan tarvittavat tykötarpeet ja pistetään kukkaloistoa keväästä syksyyn. Tässäkin on punahatut etualalla. Sitten on liljoja. Ja siellä on kuunliljoja vasemmalla. Ja tätä rataa voidaan rakentaa laittamalla eri väriset kivet, punaiset vaikka eteen, missä on punaisia kukkia ja sitten keltaisten vastapainoksi harmaat. Tässä kaivataan vielä pientä puutarhamullan laittoa, mutta kuten sanottu, niin hiljaa hyvää tulee. Homma jatkuu ja puutarhapalvelu Tampereelta käytettävissä käteisellä ennakkomaksuun, kotitalousvähennys, sähköpostiin, kuitti, mistä tilaatte palveluita. Se on moro. Näissä merkeissä oikein hyvää elokuun jatkoa.